Se on semmonen väliaikaorkesteri toi. Neljä suoraan. Joo. Siis, pelatte sitä jatsiin. Näytää hämilleen. Mitä sä teet? Aha. Jatsi. Miks toi jatsi päätti? Ei, kyllä me ollaan paremmin tähän. Mä veikkaan, että tämmönen iskä. Mitä sä soita? Mä oon tuonne AV-tehnikko, eli mä oon äänimies. Mitä äänimies on tehty? Huolehtii siitä, että täällä on mahdollisimman monella helvetin huono olo. Mitä sitten pitäisi ymmärtää? Se neljän suora. Joo, kyllä me ollaan se. Et sulla on 5 noppaa, millä helvetellä sä saat siitä 4 suora? Niin, näytä mulle. Mä en oo saanut yhtään nelosta. Hyvänen aina. Pitääkö mun näyttää? Kato. Ah, mihinkä helvettiin se meni? Kato! No niin, mähän sanoin sun. Niin, mut siinä on vasta 1. No, mutta pyysinkin yhtä vasta. 4 suora. Niin, sun pitää saa silloin. Se on vuoro. Mutta miten helvetti, kun meitä on 7? 4 suorassa on 7 jäsen. Niin, mutta miksi se on 4 suora? Sun pitää kysyä sitä Antilta. Antilta? Okei. Okay. Antti on jossain. Missä se on? Jos mä käyn kuikuille, että onko se tuo bussi, niin odotatko tässä? Olisiko siellä bussissa? Sanoitko, että mitä on okay. Hei, muuten! Itse asiassa se on varmaan muuten siellä kaupassa, mikä on. Kauppa? Niin. Onko tänne tullut kauppa? On. Meidän store. Okei, mä lähden kattoon. Okei. Ei, älä unohtu.